According to prevalent scientific thinking, the universe is in continuous expanding motion and consists of an inconceivable number of stars, planetary systems, and galaxies. The enormous tensions working within the universe are also far removed from our everyday lives. The core of one galaxy may be an all-engulfing concentration of matter, a black hole, which corresponds in mass to 2 billion suns. The American exobiologist Carl Sagan claims that the uniqueness of human beings is a great delusion, and that we are equally mistaken to think that our galaxy is in some way exceptional. Hundreds of billions of such galaxies probably exist. Over the past decades, science has launched several projects based on the transmission and detection of radio signals for contacting extraterrestrial civilizations. Many scientists, however, consider this quite unnecessary, as they themselves have already been in contact with alien forms of life. One of them was the world-famous brain researcher, Dr. John Lilly, who experienced the power of an unknown civilization in a very tangible way when he was on his way to Los Angeles in 1974. As his plane was approaching the airport, a message flashed through his head, saying that the sender of the message would cause, in 30 seconds, a breakdown in all electrical systems at the airport, and that the plane would have to land at another airport. Soon after this, the passengers on the plane heard the pilot announce that for some unknown reason, the airport's electrical systems had failed, and the plane would be diverted to another airport. Similarly, Dr. John Klimo has been in contact with other forms of life. In his investigations, he's tried to approach them through altered states of consciousness. We've heard of the phrase, life is like a dream,
And our spiritual teachers say that we are about the business these days, these crucial times of waking from a dream into a kind of awakeness that we've heard about or have heard prophesied or hoped for in our dreams, so to speak, would come true. If you know the notion of a lucid dream, being aware of becoming aware in the dream that you're dreaming, but not awakening from the dream, but now having like normal waking consciousness within the dream, that's called lucid dreaming. I am interested as a researcher in the analogy between regular dreaming and lucid dreaming and regular awakeness, which most of our human population is in the state of in normal awakeness. What my psychologist friend Charles Tart calls the consensus trance. He believes that daily waking consensus reality that we all share and think is objectively real is really like a trance state. We're in like a hypnotic state that we've done to each other from birth. And how do you awaken from that trance? That questions for me, throws me into the area, another area of my interest, which is consciousness studies. Because there are many levels of consciousness. There are many altered states of consciousness. And the consciousness that most of us fellow human beings share when we're awake is a very limited, constrained, blinded state of consciousness that only allows the experience of certain things. If you alter that baseline normal waking consciousness and the whole multidimensional psychoenergetic system that it is part of, when you alter that whole psychoenergetic system, that consciousness state, it allows you to perceive, interact with, and affect and receive information from other levels of reality. My research leads me to believe that we as a human species on this planet are evolving in consciousness, that our individual psychoenergetic systems, the complex superimposed multi-leveled energy systems that we each are, not just our physical bodies, but only subtler levels our science is only beginning to fathom. We're going to find survival of physical death more apparent to us, meaning that those who die physically are going to more readily be able to communicate back and forth with those of us still in physical bodies. This is within our lifetime. We will have more and more of these experiences. Similarly, contact with extraterrestrials, as we call them, and those who live not only on other planets, but other planets on other dimensions, extra dimensionals. Because it's a house of many mansions, it's a tremendous new Copernican revolution we're going through, within which we're realizing we're not alone. Some 100,000 years ago, an outer layer called the cortex began to form around the human brain. The cortex allows human beings to think, to reflect, and examine things, to be individuals. The cortex is estimated to have been in its present form for about 40,000 years. In the past, spirits were thought to use dreams to guide people. For this reason, our ancient forefathers gave such great significance to dreams. For the indigenous peoples of North America, contact with the gods and the supernatural world is part of everyday life. And many learn at an early age to direct their lives with the help of dreams. When the peoples of the ancient world analyzed their dreams, they looked for their fate in the dreams and interpreted their messages with resignation. The Old and the New Testaments contain many examples of dreams and how they affected people's thinking and actions. Jacob dreamed that he saw a ladder reaching up into heaven, a stairway for the angels of God to go up and come down. However, it was Jacob's son Joseph who was one of the most famous visionaries and interpreters of dreams. Only he was able to interpret correctly Pharaoh's dreams of the 7 years of plenty and the 7 years of famine. Also, Joseph's own dreams were prophetic. Two of the best known foretold of his future position of power as regent to the Pharaoh. Psychologists consider dreams as almost invisible roots of man's conscious thoughts. Even ordinary objects and ideas may acquire a powerful significance and seriously startle people. Nightmares are often disguised warnings which seek to turn our conscious attention to a hidden threat. Therefore, they may foretell of certain situations long before the events actually take place. These cases are not necessarily a miracle or a premonition, only an act of awareness of the subconscious. Dreams may also act as a path to the ultimate source of creation, and even refer to somewhere beyond our subconscious. The composer Franz Schubert left a letter, which was not to be opened until 50 years after his death. In the letter, he says enigmatically, "None of my compositions is my own work. I have received them all from the world of spirits through dreams."
Sigmund Freud's understanding of dreams was that they are disguised thoughts and emotions from the unconscious mind, while Jung insisted that their task is to subtly restore balance to our psyche. How then do dreams originate? Uni syntyy siten, että ihmisellä on tietty tunnelma. Tähän tunnevireeseen kytkeytyy juuri siihen sopivat kuva-aineistot. Saattaa myös tulla niin ikäviä asioita, että ihminen torjuu kuva-aineiston vielä tarkemmin, syntyy paradoksaalinen uni, jossa unen tunnelma ja unen kuvaasu tuntuvatkin olevan ristiriidassa. Unia synnyttävät tekijät ovat siis moninaiset. Ihmisen toiveet ja pelot saattavat toteutua unissa. Edellisten päivien tapahtumat, hyvinkin vanhat tapahtumat, varhaislapsuudesta, jota emme tietoisesti muista, saattavat tulla unissa esiin. Jos ihminen on humalatilassa ja nukahtaa, niin tämä unipiikki ei tavallaan nouse tähän uniputkeen. Jos humalatila on jatkunut muutamia vuorokausia, tämä aivoaines ei pääse purkautumaan ulos kuvallisesti. Purkautuminen alkaa tapahtua päivätajunnassa, syntyy delirium, juoppohulluus, ihminen alkaa nähdä näitä samoja kuvia päivällä. Sama ilmiö on nähty muun muassa haaksirikkoisilla, jotka ovat ajelehtineet monta vuorokautta meressä, eivätkä ole voineet nukkua, heidän toiveensa alkaa toteutua, he alkavat nähdä, kuulla helikopterin äänen, ovat pelastettu ja niin edelleen. Jos ihmisen ego on murtunut jostain muusta syystä, syntyy siis skitsofrenia. Myöskin skitsofrenia tuottaa päivätajunnassa kuvia. Syntyy enemmän tai vähemmän harhaisia kuvasisältöjä. Ihminen saattaa kokea olevansa tekemisissä korkeiden jumalolentojen ja demonien kanssa. Hän saattaa esiintyä Jumalan viestin, henkimaailman viestin välittäjänä. Hän ei välttämättä lainkaan itse ymmärrä, että kuvat tulevat hänestä itsestään, äänet tulevat hänestä itsestään. Tällä en tietenkään pyri lainkaan väittämään sitä, että korkeatasoista mediumismisuutta sinänsä ei olisi olemassa. On kuitenkin nähty usein, että on kysymyksessä häiriintyneitäkin ihmisiä. Anita dreamt that she lived in a toilet with a mirror covering an entire wall. She stood naked in front of the mirror and looked at herself. She had long hair hanging down to her lower back, like Botticelli's Venus, and a man's testicles. She wondered how could she have testicles as she was a woman. Anita dreamt that she was going to a dance at her old school. Her girlfriend, Carina, was wearing a clerical cassock and was on her way to preach at a religious meeting. On their way, the two women made a diversion into a graveyard. It was dark, although the main path was lit. Carina wanted to make love to Anita beside the stone wall. The two women lay together, and Anita squeezed Carina's breasts, which fitted her hand perfectly. Later, Anita asked if Carina had had an orgasm. Carina admitted she had, although only a small one. A light shone on Carina's white lower body. For the past 30 years, the Finnish writer Anita Konka has written down her dreams. She has also studied old books of dreams and psychoanalytical and mythocritical interpretations of dreams. Konka's dream fantasies are incredible adventure stories, full of suspense, sex and violence. According to Konka, dreams are related to and reflect the dreamer's life situation. But dreams are also enjoyable, a nightly adventure and entertainment series with the dreamer as scriptwriter, director and actor. Mä muistan itse hyvin vähän aikaa sitten mä näin hämähäkistä unta. Se oli myrkyllinen hämähäkki. Mä pysähdyin miettimään, heräsin tietenkin, että aha, nyt tässä tulee unen viesti ja uni haluaa mulle jotain tietoa itsestäni. Mietin, mitä hämähäkki voi tarkoittaa. Sillä on monta tarkoitusta. Se on niin kuin luovuuden symboli, mutta se on myös kuoleman symboli, jossa on ristilukki. Ja vanhat unikirjat sanoivat, että se tuo rahaa ja onnea, koska vanhoissa unikirjoissa aina kaikki tapahtuu päinvastoin. Mutta mä otin tämän asian kyllä psykologisesti ja mietin, että aha, hämähäkki, sehän kietoo verkkoja. Ja mitä mä olen nyt tekemässä ihmissuhteessani?
Ja mulle tuli sellainen, että aha, mä yritän kietoa verkkoa erään tietyn ihmisen ympäri. Siis minä olen se hämähäkki, jolloin mä sain tietoa itsestä, että mä olen nyt hyvin mustasukkainen ja mun pitäis muuttaa käyttäytymistä ja asennetta. Siis tällaista tietoa unista saa paljon ja tää on hyvin hyödyllistä tietoa mun mielestä. Mä olen oppinut kyllä paljon myös käsittelemään ihmissuhteita, kun mä oon pysähtynyt miettimään, että mitä tää uni merkitsee. Mutta mä oon sitten sitä mieltä, että tämä meidän kulttuuri, jos me ei oltaisi nähty lentounia, me ei oltaisi ruvettu keksimään koskaan lentokonetta, jos me ei oltaisi nähty vedenalaisia unia, me ei oltaisi keksitty näitä sukellusveneitä ja miten mennään veden alle. Siis, että kaikki alkaa oikeastaan tästä alitajunnasta, alitajunnan kuvista ja visioista ja toteutuu sitten, materialisoituu. Me toteutetaan meidän unemme. Sillä tavoin unet ja kulttuuri on koko ajan toistensa kanssa tekemisissä, mutta myös unet voi vaikuttaa politiikkaankin. Aika dramaattinen tutkimus tästä, miten yhteiskunta vaikuttaa unimaailmaan, on se, vuonna 1933 amerikkalainen tutkijanainen rupesi keräämään juutalaisten unia Saksassa. Ja hän keräsi niitä vuoteen 1938, eli 5 vuoden ajan. Ja sinä ajanjaksona Hitler pääsi vaikuttamaan niin paljon, että näiden juutalaisten unet muuttuvat yhä ahdistuneemmiksi. Ne eivät nähneet enää kompensaatiounia, eli näitä, joissa ahdistava tilanne muuttuu kauniiksi, koska ihminen tarvitsee toivoa pystyäkseen elämään. Siis kaikki toivo meni unista pois ja loppujen lopuksi ne eivät enää nähneet unia, koska niillä ei ollut mitään mahdollisuutta selviytyä tästä tilanteesta. Että tällä tavoin kolmas valtakunta pääsi sensuroimaan koko ihmisten unimaailman. Herkistä korvasi kuulemaan sitä sanomaa. Dreams have an important place in the lives of medially and artistically gifted people. They find it easy to interpret the symbolic language of dreams, and the dreams act as a channel to unseen worlds. Uncommonly often, they have had UFO experiences disguised as dreams, which have later revealed themselves as typical abductions, and which have, almost without exception, proved to have a consequential effect on their lives. Näen usein unia, jotka toteutuvat konkreettisesti. Eli ne tapahtuvat sellaisena, mitä ne näenkin. Mutta suurin osa kuitenkin unistani ovat symbolisia. Useimmiten uneni toteutuvat noin 6 kuukauden vuoden sisällä. Yksi tapaus, joka oli hyvin merkittävä, oli sukulaismieheni hirvikolari, jonka näin unena niin, että leijona raateli hänen kasvonsa. Ja näin tapahtuikin sikäli, että hänen kasvonsa olivat aivan verestä punaiset ja niitä jouduttiin kirurgisesti moneen kertaan operoimaan. Myös olen nähnyt luonnonmullistusunia, rotat, minun unissani ainakin merkitsevät kulkutautia tai jotain pahaa tautia. Ja yleensä linnut, mehiläiset, nämä ovat tietäneet sitä, että maailmalla tapahtuu luonnon mullistuksia, katastrofia, tulvia, myrskyjä. Ja onpa sattunut niinkin, että olemme tyttäremme kanssa nähneet samanlaista unta. Ja tätä on sattunut parikin kertaa. Eli heräämme aamulla, olemme hämmästyksissä, kerromme toinen toisillemme, mitä unta näemme, ja totesimme, että se jopa toteutui. Mutta toisaalta otan nämä ennen unet varoituksena, opetuksena siitä, että voimme estää ehkä nämä mahdolliset onnettomuudet. Early studies indicate that about 50% of all unforeseen extrasensory experiences occur during sleep, implying a link between sleep and paranormal phenomena. It was also discovered that such experiences are more common at night than in the daytime. Since the early 1960s, Dr. Montagu Ullman has studied the interdependence between dreams and clairvoyance. Dr. Ullman's research and other parapsychological studies over the past decades have shown that sleep also improves a person's sensitivity to receive other paranormal phenomena. Some mediums have, for example, been able to have repeated precognitive dreams on randomly selected subjects.
Ullmann's research is based on Nathaniel Kleitman's revolutionary discovery that the rapid eye movements of a sleeping person indicate that the sleeper is dreaming. In his investigations, Ullmann sent telepathic images of well-known paintings enclosed in envelopes to a person who was sleeping. When the person was found to be dreaming, she was woken up and asked to describe the dream. Finally, outside observers were asked to assess how well the dreams had corresponded with the paintings. The results showed that the probability of the test being successful by accident was at best less than 1 in 1,000. I think you'd come to the conclusion that as of this time, telepathy, clairvoyance, and precognition, as well as psychokinesis, is fairly well established. People can benefit from their dream life if they do the work necessary to translate the pictures that they produce while they're dreaming into meaningful information about themselves. When we're awake, we are social beings and we have a social facade, and we have very ingenious ways of hiding from others things about ourselves we don't want them to see or we don't want to see. Shamanism is sometimes known in the Western world as neo-shamanism. In its most original form, shamanism is known among the indigenous peoples of the northern regions, where the community's magical religious life revolves around the shaman. The shamans may have several souls, men 5, women 4. Unlike in the primitive cultures of more southerly latitudes, the northern shamans are not under the influence of spirits, but seek an altered state of consciousness through willpower, during which they travel to extrasensory worlds. Telepaattisten unien tutkijat ovat päässeet aika mielenkiintoisiin tuloksiin unien osalta. Siellä on esitetty tällaisia olettamuksia, että unissa ihminen on ihan suorassa yhteydessä koko kosmiseen todellisuuteen. Ja voidaan olettaa, että tämä on oikeastaan ihmisyyden varsinainen taso. Tai se taso, missä ihminen on aidoimmin ihminen, Jumalan kuva. Ja se arkimaailma, jossa me päivisin ollaan, niin tämä on vain tällainen hyvin hämärä varjokuva siitä varsinaista maailmasta, missä ihminen voisi elää. Siis unessahan ihminen oikeastaan kuolee. Siis on ymmärretty, että unet ovat kuoleman kaksoisveli. In surviving indigenous cultures of Siberia, dreams are a second reality which the shamans enter through rituals. How then do they use the state of altered consciousness? Shamanismissa on olennaista usko monen sielun olemassaoloon. Ja unissa ja rituaaleissa yksi shamanin sielusta lähtee pois ruumiista ja ottaa toisen olotilan. On mahdollista, että shamanin sielu löytää olotilakseen linnun, jolloin saavutetaan taivaan piiri, lennetään. Toinen mahdollisuus on se, että shamanin sielu on karhussa, taikka sudessa, taikka hirvessä täällä maan päällä ihmisten keskellä. Kolmas vaihtoehto on se, että shamanin sielu on kalassa, jolloin se etsii maan uomenia ja vedenalaista todellisuutta, saivotilaa. Nyt ajatellaan, että rituaalissa shamanin sielu ottaa nämä olomuodot. Mutta toinen mahdollisuus on unet. Unet ovat myös mahdollisia tavallisellekin ihmiselle, ei vain shamanille. Tavallinen ihminen voi saavuttaa unissa jopa saman todellisuuden kuin shamaani rituaalissa. Näin ollen sielu voi siis olla ruumiin ulkopuolella, ja hyvin suuri osa shamanisista kokemuksista on näitä out of body, ruumiin ulkopuolella tapahtuvia kokemuksia. Voisi ajatellakin, että pohjoisten kansojen keskuudessa tavattavat unet, joita tänäkin päivänä esiintyy, joita tänäkin päivänä voi kuulla,
ja joita kertyy sairaalakertomuksiin, psykiatrin pöytäkirjoihin, kertovat tästä todellisuudesta, unimaailmasta, jonka juuret ovat shamanistiset. Näin ajattelisin, että esimerkiksi pohjoissuomalaisten ja saamelaisten keskuudessa unimaailma on yksi vahva osoitus siitä, että tämän kulttuurin juuret ovat shamanistiset. Although dreams are of paramount importance in the life of shamans, their contact with nature is of equal importance. Among the Nanai tribe who live on the river Amur, concern for the balance of nature is always present in the thoughts and actions of the shaman. He never digs the earth or breaks the branch off a living tree. Archaeologists claim that shamanism is a phenomenon which is at least 20,000 years old. Shamans were probably the first storytellers, healers, holy men, and magicians, which is why shamanism competes for the title of the oldest profession in the world. In a closed tribal community, all share a belief in the power of the shaman, which clearly intensifies the efficiency of his magic. Shamans either inherit their calling or are selected for it by the extrasensory world. In the latter case, they may fall victim to a sudden and serious illness and recover only by healing themselves, or fall into a trance or a dream, during which the spirits of the dead inform them of their selection. Also, their way of leaving this world is unusual. When they know that their hour has come, they embark on a long trip to bury their drums in order not to leave anything of themselves on this earth. Usually, they find enough time for this, and only a few drums have ever been found. With his drum, the shaman symbolically buries his individuality and his ego. Tämä on Maria Petrovnan rumpu. Maria Petrovna on yksi Nanai-shamanka. Tapasin hänet talvella 1991. Hän kuoli helmikuussa 1992. Ennen kuolemaansa hän oli noin viikon venäläisessä sairaalassa. Kerrotaan, että hän ei halunnut kuolla. Hänellä oli rumpu mukanaan ja hän rummutti siellä noin viikon, kunnes tuntia ennen kuolemaa rumpu kirposi kädestä. Sanotaan myös, että hän oli niin voimakas samaani, että hän vei mukanaan kaksi veneellistä miehiä. He hukkuivat Amuriin. Yksi heistä oli minun kalat kaverini toukokuussa 1992. Tässä Maria Petrovnan rummussa on säkki, jossa hän rumpua säilyttää. Sitten siinä on vasara, jolla hän rummutti viimeiset rummutuksensa. Sitten tässä on mielenkiintoinen sarja pieniä pusseja. Nämä pussit ovat kuolleiden lasten henkiä, omia Nanain kielellä. Kerrotaan, että nämä omiat ovat elämänpuun latvoilla ja visertävät siellä kuin pienet linnut. Kysymys on osa Nanai-kosmologiaa, elämänpuu, jonka oksilla laulavat pienet linnut kastamattomien, tai sanoisinko nimettömien lasten sielut. Eihän Nanaita kasteta, he olivat esikristillinen uskonto, eikä siellä kristinuskoakaan paljon tunneta. Mielenkiintoista kuitenkin oli nähdä, että Maria Petrovnan seinällä oli myös ikoni. Se oli hänen mieheltään, joka oli liettualainen, joka minulle tämän rummun antoi miehelle Leningradin takaa. Although death in its different forms is ever present in man's everyday life, its mystery consumes his soul. Mitä kuolemassa tapahtuu? Kerrotaan, että Kungfutsen oppilaat kysyivät kerran mestariltaan, että mitä kuolema on, niin Kungfutse sanoi, että miksi te kysytte kuolemasta, kun ei ymmärrä elämääkään. Eri uskontojen käsitykset ovat tässä hyvin erilaisia. Jos ajatellaan vaikkapa buddhalaisuuden oppia nirvaanasta, se on sammumista kuin kynttilän liekki sammuu, niin säilyy, sammuu ihmisen elämä, kun ei ole enää sitä liekkiä, joka pitäisi ihmisen elämässä. Voisi ajatella myös sen, että jos kristityn, muslimin, juutalaisen pyrkimyksenä voisi olla sielun kuolemattomuus, niin hindulaisuudessa, buddhalaisuudessa pyrkimyksenä on se, että sielu häipyisi pois tästä kirotusta kierrosta.
Kristillinen näkemys opettaa uskoa sielun kuolemattomuuteen, mutta myös sitä, että kysymys on ruumiin ylösnousemuksesta. Mutta voisi myös sanoa sen, että ei Jeesuskaan opetuslapsilleen antanut kovin yksityiskohtaista selitystä siitä, mitä tapahtuu kuoleman jälkeen, vaikka sitä häneltä monta kertaa kysyttiin. Enemmän asioita tulee esille sitten kirjeissä, mutta ehkäpä juuri tuo ajatus, että me olemme viimeinen sukupolvi, joka ehkä ei kuolemaan näe, oli sen verran olennainen kristittyjen ensimmäiselle sukupolvelle, että he odottivat, että he kuolevat yhdessä ja se merkitsee sitten uutta maailmaa ja uuden maailman tuloa. In today's organized society, death is an institution which we keep well away from our everyday lives. Our mind, caught up in the web of the intellect, sees death as the antithesis of life and pushes the thought of it as far into the future as possible, in the hope of being able to face the end of life, when the time comes, with serenity and dignity. Kalervo Nissila, a Finnish hospital chaplain, has seen death from every angle during the many years that he's accompanied people to their last frontier. He has repeatedly observed that in their final hour, people who have let themselves be lulled by their own omnipotence experience emotions they had no idea existed, including rage in the face of their helplessness. Those who have managed to return from the threshold of death often have strange stories to tell. While clinically dead, people may observe their own bodies and medical treatment given them so accurately that their doctors are amazed. In this spirit form, they go to see their friends and relations and may even do them some useful service. After such an experience, people see the meaning of their earthly journey in a totally new light. Ihminen ei ole maapallon vakinainen asukas. Me elämme täällä 70, korkeintaan 80 vuotta, ja sen jälkeen meidän maalliset jäännöksemme haudataan tänne hautausmaalle. Itse meidän olemuksemme, henkinen minämme, lähtee tielle kohti alkuperäänsä, luojaansa, taivaalle. Jälleen syntymästä on monenlaisia mielteitä ja ajatuksia. Urantia-kirja kertoo, että synnymme uuteen kehoon, ensimmäiseen mansiomaailmaan, aikakauden päättyessä ja jotkut jopa kolmantena päivänä kuolemastaan. Tämä jälleen syntymien ketjun tarkoitus on kehittää ihmistä puhtaaksi hengeksi, kykeneväksi nousemaan puhtaana henkenä henkien maailmaan lähelle luojaansa. The world's major religions offer narrow and conflicting explanations of death and reincarnation, and often only increase people's anxieties. The views of the Finnish writer Oskar Reponen about life after death were totally reversed after a personal tragedy shook his life. In 1973, he lost his son, Topi, in a tragic road accident. Soon afterwards, his marriage broke down. Despite all this, he was told by the well-known Finnish medium Svea Richnau that he would soon become a father again and that Topi would be reborn. The news sounded totally incredible. Minä olin ensimmäistä kertaa tällaisessa mukana ja suhtauduin hyvin epäluuloisesti koko asiaan. Ja tämän transsin aikana hän aluksi kertoi näkevänsä minun isäni, jolla oli univormu päällään. No sattumalta, tai ei kuitenkaan sattumalta, isäni oli eversti, joten tämä nyt osui aika hyvin oikeaan. Ajattelin, että ehkäpä tämä media on jostakin kaivannut tietoja ja saanut tietää, että mun isäni on eversti, tai oli. Ja tämän jälkeen hän yhtäkkiä sanoi, että paikalle on tulossa pieni poika, joku 10-11-vuotias poika, joka haluaa siis välttämättä tulla esille. Ja me emme voi sitä estää, tämä Svea Richnau sanoi.
joten toivottakaamme hänet tervetulleeksi. Ja sitten hän kertoi, että tämä poika tulee suoraan Topin taakse ja seisoo, katselee hyvin surullisena ja nostaa 5 sormeansa pystyyn. Samalla hetkellä, kun tämä poika poistui niin kuin huoneesta, eli siis mediohan hän näki sen omilla sielunsa silmillä, niin kuin hän nyt sanoi, niin hän sanoi, että hän näkee tämän pojan kuoleman, joka äsken esiintyi, ja hän kertoi sen, että tämä tapahtuu lähellä kaivopuistoa, ja Herra Jumala, nyt tulee auto pitkin erästä katua, ja tämä poika juoksee porttikäytävästä kadulle, ja hän ei voi sitä estää, koska tämä on tapahtunut jo monta vuotta sitten, ja nyt tämä auto murskaa hänet, ja hän kuolee. Samalla hetkellä Topi huudatti, että sehän on Arvo, ja kysymys oli ilmeisesti talonmiehen pojasta Arvo Luomalasta, joka meidän silmiemme, valokuva Ekholm oli myös näkemässä sen, silmiemme edessä kuoli pakettiauton alle. No, joka tapauksessa tämä ennusmerkki, jota minä en silloin tajunnut ennusmerkiksi, niin tuntui ihan selvältä, koska nämä 5 sormea ja tasan 5 kuukauden kuluttua päivälleen auto ajoi meidän ylitsemme Torremolinosissa Espanjassa, ja Topi menehtyi siellä 4. päivänä. Oscar Reponen's second son, Tony, was born on December the 12th, 1976. Niin, tästä Tonin syntymisestä voisin todeta vielä, että siitä hän ilmoitettiin minulle jo kauan ennen kuin menin Tonin äidin kanssa naimisiin, ja se tuntui aivan siis mahdottomalta, että Toni syntyisi 14.12.76, niin kuin itsepintaisesti minulla oli väitetty, että itse asiassa vaimoni laski leikkiä, että sitä nyt on aivan älytön asia, eikä hän suinkaan ollut raskaana siihen aikaan, eikä vielä pitkään aikaan. Ja tätä nyt vähän tuttavatkin nauriskelivat, mutta sen voisin vielä lisätä, että yhteensä näissä Svea Riknoon istunnoissa, missä olin mukana, niin 7 kertaa Topi ilmoitti syntyvänsä uudestaan vuonna 1976 ja sanoi, että häntä tarvitaan maan päällä, mutta hänen henkistä kaksoisolentoaan tarvitaan myöskin taivaassa. Ja itsepintaisten väitteiden jälkeen niin voidaan vain todeta, että syntymäpäivä oli täsmälleen se, minkä Svea Rikno oli ilmoittanut. The Finnish composer Erkki Erkamaa has had some amazing experiences in his life, which strongly point to life after death. And in many other ways too, he has been in touch with worlds invisible to human beings. One summer evening in 1991, he was returning by car from his summer cottage in southern Finland, when he spotted a strange silver-gray translucent cloud, which soon solidified into a 3-meter-long human shape. At the same time, Erkamaa was overtaken by a feeling of terror, the like of which he had never experienced before. The figure disappeared from sight at the end of a 100-meter-long stretch of road. He had also encountered something strange on his way to the cottage at precisely the same place. A key had fallen from somewhere above, and contrary to all the laws of physics, had stuck to the windscreen of his car. When Erkamaa stopped the car to find out where the key had come from, he could see no living being anywhere around. He later discovered that the key was similar to those used in Finland for bicycles and outboard motors. Erkki Erkamaa is convinced that man's journey on Earth is guided from other levels of reality, and he fully appreciates the unlimited potential this opens up for him as an artist. But 15 years ago, something happened that exceeded all his expectations. Tähän paperiin sisältyy yksi
selvimpiä jälleen syntymismuistoja, mitä minä olen saanut itselleni. Oli nimittäin, niin tämä käsi, se on minun käteni ja tässä on erilaisia symboleita, joista kohta sitten kerron tarkemmin. The idea of consciousness extending beyond the grave has become very familiar to Erkki Erttama over the past years when writing poetry and adapting it for music. Although the poems originate from his own pen, he wants to take no credit for them as he feels that he has only acted as an intermediary. In fact, Erttama has been told by a medium that the actual writer of the poems is the well-known Finnish poet Eino Leino, who died in the early part of the century. Usually the poems emerge in the middle of the night, with Erttama waking up to the beginning of a new poem attaching itself to his consciousness. Once he starts writing it down, the rest of the poem unfolds spontaneously. Erttama believes the phenomenon is not automatic writing, because through the poems are filtered his vocabulary and life experience. The reality of reincarnation was proved to Erttama in a very strange and personal way. Some time ago he met a total stranger, an Indian, who spoke to him in impeccable English. To begin with, the man gave a detailed list of the major events of Erttama's life with such amazing accuracy that Erttama suspected that the man had found out in advance about his past. Then, the stranger described Erttama's future and the difficulties that awaited him. Sen jälkeen hän sitten pyysi puhdasta paperia ja minua laittamaan käteni tähän päälle. Hän piirsi sitten kämmenen kuvan ja sen sitten täyteen näitä tällaisia merkkejä. Sen jälkeen hän laittoi tämän paperin ja pyysi kirjekuoren ja sanoi, että ensi vuoden keväänä minulla tulee sellainen vaikea tilanne, jolloin minusta tuntuu, että ei ole mitään ulospääsyteitä löydettävissä. Silloin hän sanoi, että ota tämä paperi, mene rauhalliseen paikkaan, yksiksesi, aseta tämä pöydälle, pistä kätesi päälle ja ajattele häntä, niin hän tulee viipymättä Sitten tänne Suomeen uudestaan. Ja näin todella tapahtui. Ja 3 tuntia sen jälkeen, kun olin tämän operaation tehnyt, niin ovikello soi ja siellähän tämä intialainen oli. Jolloin minä kysyin sitten, että mistä päivästä lähtien Concordet lentävät New Delhistä tänne Eurooppaan, niin hän sanoi, että ei. Että hän tiesi, että tämä homma on niin kuin tulollaan ja hän tuli Berniin odottamaan tätä minun signaaliani, jonka hän sitten väitti saaneensa siitä. Kun oma intuitiokanavani aukeni sitten vähän enemmän, niin sain niin kuin univision kautta tiedon, mitenkä ei edellisessä, mutta siitä edellisessä elämässä olisin sitten ollut Intiassa ja mennyt naimisiin hänen siskonsa kanssa erittäin epäkorrektilla ja skandaalimaisella tavalla, josta hän oli sitten katsonut asiakseen toimittaa minut pois päiviltä. Ja tämä oli niin kuin hänen karman maksua, niin kuin tilien tasaamista, että hän nyt vuorostaan teki tämän asian minulle näin. Johanna, nuku. Johanna, nuku. Parapsychologists have examined reincarnation from several angles. UFO research too has revealed a great deal of reincarnation-related material. Under hypnotic regression, psychotherapists have discovered abductions by UFOs in their patients' past, of which the patients themselves had no idea. Further investigations have in some cases indicated that a person remembers having lived on another planet, and may divulge advanced technical data which has surprised even the experts. However, much more common are regression stories in which a person remembers having lived on Earth before his or her present life.
Statistical studies indicate that stories situated in past ages accurately follow the world's population distribution, both chronologically and societally. Therefore, some researchers are of the opinion that the idea of reincarnation should be regarded as a third influence on the formation of personality, in addition to heredity and environmental factors. Meidän on syytä muistaa, etteivät suinkaan kaikki tällaiset kokemukset ole aitoja jälleensyntymiskokemuksia. Suomalainen psykiatri Reima Kampman teki vuosia sitten tutkimusta jälleensyntymiskokemuksista. Hän johdatteli hypnoosissa ihmisiä kokemaan niin sanottua edellisiä elämiä. Ja hän tuli siihen tulokseen, että kyseessä olivat sivupersoonien tuottamat kokemukset. Toisaalta toinen tutkija, yhdysvaltalainen Ian Stevenson, joka tunnetaan ehkä kaikkein tunnetuimpana reinkarnaatiotutkijana, on sitä mieltä, että juuri hypnoosissa tehdyt kokeet tuottavat kaikkein eniten virhetietoa. Yleensä monet terapiamenetelmät pyrkivät aivan järjestelmällisesti kieltämään ihmisten parapsyykkiset ja paranormaalit kokemukset. Kuitenkin näitä kokemuksia tulee ihmisille esille jatkuvasti. Yksi hyvin yleinen kokemus on Saksassa toisen maailmansodan aikana juutalaisena tai saksalaisena olemisesta. Millä he murjovat sinua? Joku rauta on rauta ei. Hakkaavatko he sinua? Ja nyt siirrymme seuraamaan videokuvaa. Tämäkin on kuvattu aidossa terapiatilanteessa. Nainen on elänyt joskus satoja, kenties tuhansia vuosia sitten. Hän on jossakin aavikolla. Hän on pieni, tummaihoinen tyttö, joko invaliidi tai jollakin tavalla vajaa. Ja äiti on jättänyt hänet kuolemaan tuonne aavikolle, nääntymään sinne. Tämmöisten kokemusten läpikäymisellä on selvästi eheyttävä vaikutus ihmiseen. Heidän erilaiset pimeän pelkonsa, heidän erilaiset ahdistuksensa vähenevät. Joku, joka on kokenut aikaisemmassa elämässä ollensa purjelaivan kannella, huuhtoutuneensa siellä ukkosmyrskyssä mereen, niin nyt hänen pelkonsa tässä elämässä tapahtuviin myrskyihin on aivan selvästi laantunut, jopa lakannut kokonaan. In pre-industrial societies, man encountered the world of supernatural phenomena, usually after falling ill and resorting to the help of folk healers. The principal Finnish traditional remedies were massage, bloodletting and staunching, bone setting, and various types of bath. For the ancient Finns, the sauna was a holy place where every possible ailment was treated, from skin rashes and asthma to stammering and anxiety. Ritualistic numbers and charms, as well as prayer and energy transfer, had an important role in healing. In this respect, ancient healing skills are connected directly with psychic healing as we know it today. The case of Ulla Sainio, a little girl from northern Finland, has points of contact with psychic healing. Today, she's an energetic schoolgirl who cycles the long distance to school that's common in the sparsely populated areas of northern Finland. Now, at the age of 10, she's in perfect health. However, all was not well when she was an infant. When she was 1 year old, she fell ill with a high temperature, and according to her mother, Leena Sainio, a specialist nurse, the girl was given what amounted to a death sentence. Ulla had repeated infections, she lost weight and her growth came to a halt. This was followed by breathing difficulties and the little patient was found to have congestive cardiomyopathy or enlarged heart and a consequent valvular disorder.
A viral infection of the heart muscle was thought to be the likely cause of her ailments. Ulla's health was so poor that her chances of recovery seemed slight. At this stage, her mother turned to Terttu Oksanen, a psychic healer, for help. Ulla's condition began to improve, and after a year, she was fully recovered. What was the likelihood of a miracle in Ulla's recovery? Unfortunately, we were unable to obtain a statement from the girl's own doctor, so we had to ask an outside physician for an opinion. As the prognosis for heart muscle infections is good, Ulla's enlarged heart and its ensuing dysfunction could have cured themselves naturally, making the miracle theory unnecessary. Leena Sainio, however, is convinced that her daughter's recovery was brought about by psychic healing. Se syy, miksi suostuin kertomaan tästä Ullan tapauksesta, on siinä, että tiedän monia ihmisiä, jotka parantajan kautta ovat saaneet avun vaivaansa, mutta eivät suostu kertomaan siitä eri syistä. Osa on tietysti, tietyt uskonlahkot ja kirkko on onnistunut pelottelemaan, että tämmöiset parantumiset on saatanasta lähtöisin. Ainakin Pohjois-Suomessa tiedän semmoisia kirkonmiehiä, jotka ovat vahvasti tätä mieltä. Ja osa ei halua kertoa leimautumisen pelosta. Ihmisethän kavahtaa ajatustakin olla erilainen kuin muut. In March 1992, a Finnish woman, Sirpa Lilja, was rushed to hospital with a severe case of pancreatitis. 3 days later, her heart stopped. She was resuscitated but sank into a deep coma and contracted ARDS, a disease which in every second case leads to death. After more than 6 weeks of unconsciousness, Lilja's brother contacted Helena Jantunen, who immediately began long-distance healing. Jantunen is a medial person who claims to be in contact with the planet Xenos and creatures from the Sirius solar system. Psychic healing has been studied widely in Europe and the United States. In laboratory tests at the University of New York, the process was used to speed up the growth of plants and to improve patients' hemoglobin values. Some doctors have in fact tried psychic healing themselves. Sirpa Lilja came out of the coma, and to the amazement of all, she recovered from the pneumonia and many other ailments she was found to have had when she was brought to the hospital. No, kun mä heräsin siitä koomasta tai tajuttomuudesta, missä mä nyt sitten olinkaan, niin ensimmäinen ajatus oli vaan, että missä mä oon ja kuinka kauan mä oon ollut. Ja kun oli noin hirveän iso huone ja mä en ollut ennen ollut teho-osastolla ja siellä on yhdessä huoneessa vaan yksi ihminen. Ja mulla ei ollut mitään kipuja, ei tuskia, ei mitään muuta kuin vaan, että mulla ei toiminut kädet oikein kunnolla. Jaloista mä en tiennyt ne heilu, mutta en pystynyt niin kuin nousemaan istumaan eikä mitään. Sitten mun omaiset kävi katsomassa ja hoitajat, mitä sitten kertoi, niin mä olin 2 kuukautta ollut sitten siinä samassa, melkein 2 kuukautta siinä samassa tilassa. Ja olin silläkin hetkellä hengityskoneessa. Että se mua kanssa hämmästytti, kun mulla oli kauheasti kaiken maailman vempaimia ympärillä. Ja osastolla mä olin sitten kaikkiaan vissiin 2 viikkoa sen heräämisen jälkeen, vajaa 2 viikkoa. Mä parannuin ihan hurjaa vauhtia. Ja niin lääkäri tuli kierrolle sitten tämän mun heräämisen jälkeen. Seuraavana aamuna oli vielä parin päivän vapaalla siinä välillä. Että ei ollut nähnyt mua, niin hän kuin aivan soven, niin hän sanoi, että ihminen aika ei ole ohi, että mä ei voi olla totta, että tämä tyttö istuu tässä. Ja siinä mä vaan istuin ja heiluttelin jalkoja, mutta jalat ei pitänyt, mutta heiluttelin jalkoja. Niin. Did a miracle play a role in Sirpa Lilja's recovery? Clinically, she experienced several critical stages during her illness. According to doctors, her chances of surviving the coma were minimal, but not impossible. But the first signs of recovery that began immediately with the start of psychic healing can be considered a miracle. Our concepts of life and death have changed so radically with the advances made in paranormal research that a reassessment of the foundation of science is called for. Nykyään kysytään, mikä on
tieteen todellisuuskuva ja pitäisikö sitä laajentaa? Ihmisillä on yhä enemmän kokemuksia siitä, että todellisuudessa on myöskin jokin syvempi henkinen tai yliaistillinen ulottuvuus. Ja vaikuttaa siltä, että tiede pitäytyessään vanhaan poteroon ja käsitykseen todellisuuden materiaalisesta luonteesta jää ikään kuin jälkijoukoksi, kun maailmankuva ihmisten mielissä on selvästi muuttumassa. Tieteen tehtävä tosiasiassa olisi innolla rientää tutkimaan kaikkia uusia kokemuksia, uusia ilmiöitä mahdollisimman avoimesti ja ennakkoluulottomasti. Nyt ihmisille jää paljon se vaikutelma, että tiede on jälkijoukkoa. Ja sillä tavalla myös tiede menettää arvovaltaansa, kun se ei vastaa ihmisten kysymyksiin ja selvitä heidän kokemuksiaan kriittisesti. Maailma näyttää välillä aika mielettömältä ja sen takia nykyään on hyvin polttava kysymys elämän tarkoituksesta. Minusta jokainen ihminen joutuu koko elämänsä ajan etsimään tätä tarkoitusta, joka myöskin muuttuu elämänkaaren elämänvaiheiden mukana. Ja lopulta voi tuntua, että se on ikään kuin osa jostakin suuremmasta kokonaisuudesta, että me tulemme jostakin ja menemme johonkin ja tämä elämä on elettävä niin, että parhaalla tavalla käytän omia kykyjeni, omia yksilöllisiä kykyjeni toisten ihmisten hyväksi. Kun amerikkalainen psykologi Wambach teki hypnoosikokeita, joissa ihmisiä palautettiin aikaan ennen syntymäänsä, niin kaikilla melkein oli joku korkea elämisen tarkoitus. Rakastaminen, toisten ihmisten auttaminen, tietoisuuden laajentaminen. Mutta tämä tarkoitus, joka piilee jokaisessa yksilössä, minusta jokaisessa yksilössä on arvokas elämän tarkoitus. Se pakkaa unohtumaan elämän aikana. Ja voi sanoa, että elämän, oman elämänsä sankari on se, joka löytää oman yksilöllisen tarkoituksensa tässä rajoittuneessa elämässä ja rohkeasti toteuttaa sen. Usein vastoin myöskin ympäristön odotuksia ja toiveita. Mutta sellainen tunne minulla on, että koko elämänsä ajan joutuu kysymään tätä tarkoitusta. Throughout history, mankind has looked to great thinkers and researchers for the answer to the mystery of life. So far, science has only been interested in how the world is constructed and how it functions. Over the centuries, science established the concept that the world is a huge clockwork machine. Moreover, the Western concept of reality has been marked by a sharp antithesis of philosophical thinking. Maailmassa on kaksi, todellisuudessa on kaksi olennaisesti erilaista perusainesta. On aineen maailma, jota luonnontiede tutkii, ja toisaalta hengenmaailma, jota luonnontiede ei menetelmillään tavoita. Tämä kahden maailman oppi, eli kartesiolainen dualismi, on sitten vallinnut tieteellistä länsimaista ajattelua ja vallitsee itse asiassa tänä päivänäkin. Tämä tilanne on nyt muuttumassa. Siinä on vaikeutena alun pitäen ollut se, mikä on näiden kahden maailman suhde. Ja atomimaailman tutkimuksessa on törmätty sellaisiin asioihin, joissa tämä suhdejuuri on tärkeä. Me saamme tietoa aineen maailmasta tietoisuuteemme jollakin tavalla havainnoissa. Siis tämä hengenmaailma, johon tietoisuus kuuluu, ei voi olla kokonaan riippumaton aineen maailmasta, vaan siinä on jonkinlaista vuorovaikutusta. Ja tämä vuorovaikutus on tullut hyvin tärkeäksi että nyt juuri atomitutkimuksessa, koska siellä havainnot ovat hyvin monimutkaisia ja vaikeita, ja niitä on jouduttu hyvin tarkoin analysoimaan. On oikeastaan mahdotonta väittää, että me tosiaankin kuvailemme sitä itse atomien maailmaa, sitä todellisuutta. Ei tiede rehellisesti voi väittää, että se on sitä tavoittanut ollenkaan, mutta voi kyllä väittää, että me olemme saaneet tietoa
jotakin tietoa tästä maailmasta. Nimittäin hallitsemme atomi-ilmiöitä. Ja silloin siis tilanne on sikäli aivan realismin kannalta uusi tilanne, että me emme oikeastaan voi puhua siitä itse todellisuudesta. Emme tavoita tieteellisesti todellisuutta, mutta kuitenkin saamme tietoa siitä. Minusta nämä ovat luonnollisia asioita ja sen takia monet, joita pidetään yliluonnollisina, ovat minusta aivan luonnollisia ihmeet. Ne ovat, kuuluvat asiaan. Me koko olemassaolo on ihme. Me elämme ihmeessä.